sitten tuohon, niin, jos te puhutaan ehkä työperäisestä maahanmuutosta, vaan enemmän maahanmuutosta sitten ja maahanmuuttajien kotouttamisesta, se on kanssa ollut aika paljon tapetilla, koska on nähty, että siellä on aika isoja ongelmia ja epäonnistumisia, niin tuleeko sinulla siihen mitään ajatuksia, miten tavallaan kotouttamista voitaisiin parantaa? Mä lähtisin nyt ainakin siitä, että kun tulee maahanmuuttajia, niin heidänhän pitää osata se kieli. Että heidät otetaan niin kuin tavallaan vastaan niin, että sieltä lähtee heti jonkunnäköinen paketti siihen, että se kieli ja se työpaikka. Eli ei tulla tukien varassa elämään tänne meille, koska se on oikeasti niin kuin iso rasite. Kyllä. Ja sitten että ehkä mä niin kuin mietin sitä, että yritysten kanssa myös jonkunnäköistä yhteistyötä, että saataisiin niitä sinne yrityksiin. Meillä on hirveästi maahanmuuttajia tuolla, jolla saattaisi ollakin sitä osaamista, mutta se kielimuuri on niin iso ja sitten yrityksissä saatetaan ajatella vähän niin kuin, että miten voi sanoa epäilevästi. Niin ollaan hyvin varautuneita. Niin, varautuneita ollaan siihen, että voidaan. Ja mä ymmärrän sen hyvin, koska osassa me tarvitaan sitä suomen kieltä. Kyllä. Et ilman sitä sä et voi täällä niin kuin toimia. Kyllä, juuri näin. Joo. Ja sitten se, että, niin kuin, että jotenkin se, että nythän käsittääkseni se heidän segregaatio keskittyy niin kuin yhdelle alueelle, että sitä vähän niin kuin jakaisi, että se ei ole vaan tietyt alueet, joissa he asuvat. Kyllä. Vaan että sitä jaetaan tänne ympäriinsä, sitä heidän asutusta. Että Kyllä. Tämmöisiä jotenkin ajattelisin, että sinne pitäisi laittaa, mutta se kieli on se tärkein mun mielestä, että se kielikylpy tulisi sieltä heti. Ja se on tärkeä. Joo, eihän Suomessa ei oikein ilman suomen kieltä pärjää. Se on vaan totuus. Ja sitten jotenkin se, että nuoret pitäisi saada sinne kouluihin niin, että ne on siellä, että luokkia ei tehdä niin, että siellä on pelkästään maahanmuuttajia. Se on sama asia kuin se asutus. Että heidät pitää sijoittaa niin, että siellä on muitakin oppilaita. Kyllä, ehdottomasti. Ja jotenkin sitä tukea saada sinne opiskeluun. Kyllä. Ja sielläkin se suomen kieli. Mutta heiltä pitäisi tulla myös itseltä se halu oppia. Niin no, ethän sä oikeastaan pysty oppimaan hyvin kieltä, jos et sä itse halua sitä. Että kyllähän se on sit omasta tahtotilasta paljon kiinni. Et on esimerkiksi tämmöisiä tilanteita, että missä on järjestetty niin kuin, käsittääkseni ihan tämmöiset niin kuin korkeasti koulutetut suomalaiset vapaaehtoisesti opettaa suomen kieltä maahanmuuttajille. Mutta esimerkiksi somalitaustaiset naiset eivät koskaan osallistu, koska heidän alaikäiset lapset kieltävät heitä lähtemästä kotoa. Tämä on niin kuin käsittämätön asia, että Suomessa ei toimita näin. Täällä ei alaikäiset tee näin. Ei, kyllä. Että kyllä äidit saa mennä opiskelemaan kieltä. Ehdottomasti.